Mika, onko hetki aikaa? Sä varmaan ihmeet, että mä kuvaan tässä videoa. No niin, mä vaan tein jo. Joo, mulla olisi sulle ehdotus. Kato, kun mä oon tehnyt meidän työkaverille tämmöset nyrkit ja kasausohjeen. Mutta mulla ei ole purkuohjetta sille. Jos se on. Niin tuli mieleen, että olisiko hyvä, että tuolla kouralla purettaisiin. Onnistuisko? No kyllä se jollain lailla onnistuu. No niin, ei mitään. Vienkö mä sen johonkin vai onko se oma systeemi, miten tehdään? No enkä mä sen siitä saa purettua. Joo. Joo. Hei, mä menen kuvasta ihan vierestä, että älä me muorutistele. No joo. Katsotaan. Sehän mä meni näppärästi, en kerinyt edes kunnolla kuvaa. Ja hän osakin vielä talteen sieltä. Se meinaa kasata sen vielä. Oi hyvänen aika. Tää on aika vaikea kasata, mutta nyt se on huomattavasti vaikeampi. No mutta sä pyysit purkuohjetta siihen. Niin ja koneessa ei ole sormia. Ei siinä sormia ottaa, se purkuohjettahan sä pyysit. No niin, eiköhän tällä se purkaannu. Kyllä se purkaantui nyt ainakin. No niin, hei kiitos Mika. Ei mitään. Ole hyvä.